tehtyä. No, sitten on jäljellä se yksi. Tiedätte kyllä, kuka illan paras. Tälle miehelle voisi antaa kyllä koko lohkovaiheesta kaikki mahdolliset sisupuukot, mutta myöskin tästä illasta jälleen nolla peli. 103 laukausta kohti lohkovaiheessa, 102 torjuntaa. Sehän on mennyt ihan okei. No eihän ole mitään järkeä noissa tilastoissa. Ja sitten se, että taas mikä insertti nähtiin niin kuin Olkinuorasta ja kuinka hän valmistautuu. Ja hän on vähän kuitenkin tullut omaa reittiä. Hän ei ollut se lahjakkaan ja on käynyt Pohjois-Amerikassa, on käynyt KHL muuten. Nyt tuntuu, että hän pelaa niin kuin parasta jääkiekkoonsa. Ja totta kai se viisikon puolustus on hyvä siinä edessä, mutta sekin, että toka erä alussa niin viisi ihan laatupaikkaa tulee tuolta maalin takaa päädystä nousevia syöttöjä. Niin sitten tullaan miettimään, että miksi Suomi voittaa. Et Suomella on tehokkuus, tänäänkin oli todella kovaa luokkaa, tsekillä ei ollut ja se maalinteon tehokkuus ja sitten kun on tämmöinen voittava maalivahti, mitä Suomella on ollut nyt tässä viime turnauksessa, voittaa olympiakultaa Säterillä, MM-kultaa Lankisella, Lankinen päästi yhden maalin välierissä ja finaaleissa selkänsä taakse ja nyt meillä on Olkinuora, niin kyllä tarvii sanoa, että kyllä Kari Lehtonenkin jotain tekee aika hyvin tuo maajoukkueen maalivahtivalmentajan. Kyllä, ja Olkinuoran päivitetty torjuntaprosentti on siis jo yli 99, tämä on kyllä aivan... Tiedä, mitä tuohon voi enää oikeastaan sanoa. Mutta se maalinteon tehokkuus tosiaan, kyse on kuitenkin aina myös siitä, mitä vastustaja siihen iltaan tuo. Pelataan vastustajaa vastaan. Kyllä Suomen puolustuspelaaminen, maalivahtipelaaminen saa tällä hetkellä sen vastustajan maalintehokkuuden näyttämään heikommalta, kun ehkä mitä se olisi jotain muuta vastustajaa vastaan. On, ja sitten tietää, kun ne tulee Suomeen vastaan pelaa. Esimerkiksi Tsekki aloitti hyvin. Ne ei saanut maalia. Suomi teki 1-0, 2-0. Sitten ne vielä haki itseensä uudestaan. Todella loistava 10 minuuttia tokasta. Ei maalia. Suomi käy tekee maali, niin kyllä se niin kuin menee tuonne kypärän sisään ja rupeaa pikkuhiljaa niin ärsyttää tuommoista joukkuetta vastaan pelata, kun sieltä tulee 4 kenttää ja ne vaan tekee sitä omaa juttua ja tiedät, että jos emme tehdä paikkoja, niin kyllä nekin jokun paikan saa. Ja niin se vaan kuitenkin sitten kulminoituu tuohon maalintehokkuuteen ja maalivahtipeliin ja kuinka sä siedät negatiivisia asioita ja jaksa pumpata. Siinä olisi kapteeni Kukkosellakin vastustajan asemassa vähän pumppaamista joukkueelle tuommoisen jälkeen. No olisi. Onneksi ei ole tarvinnut ikinä pelata Suomea. Tuota Suomea vastaan. Nikola Tehsen momentumit vaihtelee tuolla pelissä, mutta se rauhallisuus, miten tuo joukkue lähestyy niitä ja se teema, miten, että sitten kun aika keskittyy, kun aika on, niin se näkyy tuosta joukkueesta. Joka jätkästä sitten, kun tänne peleihin tullaan, välipäivinä saa ottaa rennosti, kerätä sitä henkistä energiaa. Hyvä insertti Olkinuorassa siitä, että miten valmistaudutaan, miten se henkinen työ tehdään, koska tuolla pääkopassa ne ratkaistaan. Ja niin kuin Late sanoi, Suomi sietää sen huonon hetken, tekee sen paikasta maali ja vastustaja tietää siinä kohti, että noita vastaan ei me oikein tahdota saada mitään ilmaiseksi. Ja jos me ei niistä vähistä saada, niin tästä tulee vaikea ilta. Ja tuosta Olkinuorasta vielä kiinni, että tuossa lopussa tuli paljon laukauksia, aika vähän tippuu kiekkoja. Se on pakin kannalta todella iso asia puolustaa. Sä voit keskittyä, sä tiedät, ne jää johonkin siihen lähelle, jos ne tippuu, hän peittää ne siitä. Et kyllä tuossa niinku, tuo sitoutuminen yhteistyö, se epäitsekkyys tuossa joukkoissa, miten ne pelaa, se on varmaan semmoista, mitä meidän kaikkien kannattaa oppia Kaakolla ulkopuolella. Se näyttää aika hyvin toimivan tuolla. Ollaan ylpeitä tuosta joukkoista, tätä oppia. Tämä aika hauskaakin näyttää jätkillä olevan. Kun katsotaan, niin aika hymyssä suin mennään, että ei haittaa vaikka vähän tehdä toista näyttämään hyvältä. Niin, jokainen saa olla oma itsensä. Kyllä. Ei tule sisäisiä skismoja, ei kulu ylimääräistä energiaa sellaiseen, mitä vaikkapa illan vastustajalla on tässä turnauksessa mennyt. Ne on joutunut siihen käyttämään osan siitä voimasta, mitä on tähän turnaukseen ladannut.